Seuraava CSGO-major on ihan kulman takana, joten tänään me arvostellaan kaikki CSGO-joukkueet, jotka siellä tulee pelaamaan. Mutta me ei mennä tiimien parhaiden mukaan, vaan sen mukaan, että kellä on hienoin logo. Ollaan täältä mä ekasta joukkueesta, OO Nation tai 00 Nation. Siis ihan oikeesti mä näytän tästä logosta yhden jutun. Jos mä piirrän tähän keskelle, varmaan tiedätte mihin tää menossa. Näin. Sehän on kananmuna. Siis tää on aivan järkyttävä logo. D. CG9Z. Team, ja mä sanoisin, että tää olisi ollut yksi mun lemppareista, jos mä olisin semmonen 2013 V, eli reilu 10 vuotta sitten. Tää ei todellakaan ole enää niinku yhtään muodista, toi että se on tommonen niinku 3D-tekstinen, vähän liian monimutkainen. Plus sit niinku tää on selkeästi Zeta, mut sit se on niinku myös näyttää tolta mä en tiedä, kukaan munkaan samaa mieltä, mut mulle tulee vaan mieleen tällainen, että tässä on tää näiden logo. Niinku, mitä ihmettä? Se nyt on se toistaiseksi, katsotaan laskeeksi vai nouseeksi siitä. Bad News Eagles, ja mä tykkään siitä, miten tässä on käytetty niinku tekstiä ja kuviota. Se on mun mielestä aina hieno logo, jos siitä niinku sä näet, mikä firma se on, mut se ei oo niinku ihan suoraan. Tää on melkein onnistunut, mut siinä on silti jotain, mistä mä oikein fiilaa. Laitetaan toiseksi tonne B. Tää täyttyy aika hyvin ja tasaisesti. Sitten tullaan Bigiin. Big on yksi mun lemppareista, tää on niin siisti logo. Sehän menee tonne saman tien. Tässä logossa on tosi makeet se. Tärkeä juttu, mitä me voidaan tälle logolle tehdä, niin kun täällä laitan color ja sen jälkeen invert. Kattokaa, toimii vieläkin. Mustana ja valkoisena, toimii yhtä hyvin. Kohdataan samaa tähän näin, niin... Sen jälkeen Cloud9 ja... Ei vitsi, mä en muuten ole järjestänyt näitä sit mitenkään, et ihan tällä tiedoksi, mutta... Cloud9 on yksi mun ehdottomia... Kaikki aika lemppari, S-tier, joukkueen logo, ja tää on niin yksinkertainen, niin makee. Eli sä näet heti, että tää on pilven muotoinen, mutta se on tehty yseistä. Toi on niin nerokas, niin yksinkertainen, toimii tänä sinisenä sekä mustana valkoisena. Siis niinku, sit tullaan Enseen, ja tää voi jakaa todella vahvasti mielipiteitä, mutta mä tykkäsin aikaisemmin tosi paljon siitä Ensen logosta, koska mulla oli suomalaiset pääs tietenkin, mutta mun on pakko sanoa, että tää ei oo niin makea logo mun mielestä loppujen lopuksi. Tää ei toimi niin hyvin, jos tän kääntää musta valkoiseksi. Se on liian sekava, siinä on vähän liikaa juttuja niinku tapahtuu. Sitten tullaan EG:hen ja tää taas on sitten toiseen suuntaan. Mun mielestä tää on liian yksinkertainen. Hehän kokeili yhtä tän näköistä logoa, mikä näkyy itse tässä videossa, mutta onneksi he vaihto siitä tähän logoon. Tää menee myös tänne B-kategoriaan. Sitten tullaan Face Claniin. Mun mielestä niin kauan kuin Face Clan on ollut olemassa, ne on teki niitä YouTube montakin, ne on käyttänyt tätä logoa. Ja ei varmaan yllätä ketään, että tää on yksi mun lemppari logoista. Tää on jotenkin niin yksinkertainen, ja siis niinku Face Clan. Plus se, mistä mä tykkään tässä logossa tosi paljon on siitä, että kun sä teet näin, tää on ollut pitkään heille, nyt mä en ole varma kumman kädellä se pitäisi tehdä, että se on oikein. Tää on niin yksinkertainen, tää näyttää vähän tuolta logolta. Todella isot respektit siitä. Face Clan, S-tier heittämällä. Sitten vaihdetaan vähän järjestystä täältä, näin sekoitetaan näitä, mä en tiedä. Näin. No nyt on hyvä, sekoitetaan vielä vähän. Näin. Furia eSports. Tää on tosi makea logo ollut pitkään noissa tarroissa, mitä on julkaistu majoreista, koska tää täysin mustaan isoon pintaan, niin tähän toimii todella hyvin ne holotarrat, kun toi koko musta pinta. Tai sitten nämä valkoiset reunat, se on vähän vaihdellut vissiin. Kiiltää todella siististi. Tommonen, onks toi nyt panteri sitten vai mikä eläin? Olisiko se jopa A-tieri? Mä sanoisin, että mä nostan se tänne toistaiseksi. Heroic. Herogist iso plussa siitä, että siinä on toi H tässä kypärässä. Mut mikä ihme toi nuoli tuolla takana? Oot tietenkin miettinyt sitä, että siellä on ton epämääräinen nuoli. Okei. Okay. Tää on muuten, tää on clean. Mä saattaisin jopa tykkää tästä tälleen, että siinä ei olisi mitään. Nyt siinä ei ole yksi rivi, mutta... Jotain puuttuu tosta logosta, niin se menee tänne näin. Menisikö joku... Ollaan nyt törkeä, laitaisi tonne noin suoraan C-kategoriaan. Mä nostaisin se tänne A-han asti, jos siihen tulisi pieni muutos vielä. Sen jälkeen Greyhound. Tää on niin epämääräinen logo, niinku... Greyhound on se nopea juoksukoira. Se olisi voinut tehdä ihan mitä vaan tähän logoon. Tää ei näytä semmoiselta kapealta juoksevalta koiralta ollenkaan, niin jotenkin... Plus sit niinku Greyhoundiksi haluatte nimettä ja organisaatio, ja sitten logokin on harmaa, niin... Kuka haluaa harmaan teemainen eSports-joukkueelle, mikä niinku olevinaan makea ja siisti juttu? Tää menee suoraan tänne alas, roskakoppaan. Sitten Spirit. Heillä oli aikaisemmin toi Legendary Tier 2 logo. Sitten uusista muutama vuosi tähän nykyiseen. Ja tää on siisti, mä tykkään tästä kyllä, mutta jotenkin tästä kans puuttuu ehkä jotain. Tää menee tänne samaan korppaan tän Heroicin kaa, että pienillä muutoksilla saadaan yksi steppi ylöspäin päästyä vielä. Sen jälkeen Fnatic tai Fanatic. Ne ketkä sitä ei vieläkään tiedä, niin se kirjoitetaan Fnatic, mutta se yhä lausutaan Fanatic. Halusitte tai että. He teki muutama vuosi sitten myöskin tämän rebrandin, missä yksinkertaisesti ja siistetään niiden nykyistä logoa. Tää on oikeasti mun
niin kuin yksi ehdottomia lemppareita. Tämä on niin yksinkertainen. Vitsi, mä tykkään tästä. Ehdoton S-tier. Toi kun näkee paidasta, niin sä tiedät, että se on huippupelaaja ja huippujoukkue kyseessä. Paitsi viime vuosina CS:ssä. Sitten IHC. Tässä nyt ei ole edes yritetty. Mä näytän, mitä tää logo on tehty. Tässä ei ole niinku edes yritetty. Mä oon otettu kaksi väriä, sit otetaan täältä toi hiukuväri. Tää toinen valkoiseksi, sit otetaan täältä joku tällainen. Tää on tommonen väri. Sitten. Niinku näin. Katkaa kuin läheltä on. Miks? Tos voinut tehdä ihan mitä vaan niinku. Ihan mitä vaan, ja sitten kun vaan tommonen hiukuväri. Jös, tää on siisti. Tää logo olisi niin paljon siisti, jos olisi yksi värinä. En tiiä, se menee tänne näin. Sitten Mouseports, ja tää jakaa varmaan ehkä eniten mielipiteitä tää uudelle brändäys. Se vanha logo oli niin, se oli legendaarinen, mutta mä aina sanoin, että mä en tykännyt siitä. Se oli tier 1 joukkueessa niinku se logo, mistä mä tykkäsin vähiten. Siihen oli tottunut niin hyvin. Tää vieläkin vaatii totutusta uusi logo, mutta mä tykkään tästä tosi paljon, ja mä nostan se tänne. Tänne ylös B-tieriin. Toi on niin makea, että siinä oikeasti näkyy nyt selkeästi se hiiren pää tossa keskellä. Sen takia mä tykkään siitä paljon enemmän kuin siitä vanhasta, mistä sä et niinku oikein hahmottanut, että mikä ihme eläintä, mikä se oikein on olevinaan siinä. Sitten OG. Toi Red Bull logo, mä ymmärrän, että se pitää olla se Red Bull vissiin, onko se niin, että he ihan omistaa osan tästä organisaatiosta. Aikaisemmin se oli siisti, että toi O ja G meni siis tonne ylös asti, mutta nykyään toi logo näyttää tältä, ja ne on vaan täällä uudella logolla pelannut esimerkiksi CS:ssä. Tää on liian yksinkertainen, tää ei ole hirveä, mutta tää on jotenkin, ei oikein vaan iske itelle. Sitten seuraavaksi Entropic ja... Jees, eli tässä kohtaa mä menin vähän joukkueet sekaisin, mutta tarkoitin tosissaan koko aika Imperial Esportsia. Mikä tää niinku on olevina? Musta tuntuu, että tän kuuluis olla semmonen niinku vanha ja semmonen kypärä, niinku tässä Heroic-logossa. Näin mä oletan. Mut sitten tässä tulee mieleen tosi paljon toi Imperialin logo myöskin. Tässä kohtaa tosiaan tarkoitan Immortalsia. Ollaan niinku menty aivan väärään suuntaan. Tää on niinku ihan liian abstrakti. Odot vaan kulmiin muotoi värejä pois sieltä, niin sit meille jää vaan tämmönen epämääräinen kuva. Tää voisi olla joku suuntamerkki jossain metrossa melkein. Niinku oikeesti silleen, että mihin suuntaan se metro nyt kulkee tällä linjalla. Aa, se menee tonne, joo, no niin, S. Joo. Aivan järkyttävä. Sitten Natus Vincere. Mä en tiedä kuinka moni teistä on huomannut tätä ikinä. Tai sitten kaikki, voi olla. Äkädisitko? N. Sitten, aloitetaan alusta, se alkaakin tästä. A. Sitten, B. Ja sitten I. Se, miten nämä menee päällekkäin, niin tässä käytetään hyväksi tätä tilaa. Ja tässä on yhdistelty näitä kirjaimia, niin vitsi, se on täydellinen. Tosi makea juttu oli, aikaisemmin logo näytti tältä, mutta sitten sitä vähän yksinkertaistettiin, pyöristettiin noin reunat, siitä tuli tällainen. Mä tykkään tästä uusimmasta verosta vielä enemmän. Ja ei varmaan tule yllätyksenä, olettaisin kellekään S-tier heittämällä. Mustakeltainen, tää väritys, kaikki, vitsi se iskee, toi iskee vaan niin hyvin. Toivottavasti hyväksytte sen, että mulla on näin monta joukkuet täällä S-tierissä. Tai no, totta kai, tää on mun oma lista. Jes, jatketaan. Ninjasin pyjamas. Mun on pakko sanoa, että silloin kun tää julkaisti tää logo, niin mä olin ihan varma, että mä tuun ikinä hyväksyä tätä. Koska se vanha logo, se on vaan legendaarinen. Ja nyt totta kai vielä kun Aleksi B pelaa täällä, niin mä tykkään tästä paljon enemmän kuin silloin kun tää ekan kerran julkaistiin. Jopa tästä neonkeltaisesta tai vihreästä, kun pitää nyt onkaan, niin väristä. Mutta mua yhä häiritsee se, että tää keskiosa on aivan liian sekava. Mun mielestä tässä keskellä pitäisi lukea NIP. Tässä siis ei lue NIP. Tää heittähdin keskiosa on, nyt mä en muista mikä, mutta se on joku japaninkielinen niin merkki, joka tarkoittaa jotain sanaa. Mä etin se tiedon teille tähän videoon. Silti, mä oon sitä mieltä A-tier. Mä en olisi ikin uskonut, että se on, kun tää logo julkaistiin. Siellä se on. Jos toi keskiosa siivottaisi tehtäisiin siistimän näköiseksi, niin S-tier suoraan. Sen jälkeen Gamer Legion. Jos mun täytyy yksi asia sanoa, niin siis mulla tulee tästä logosta vaan mieleen, että mä selaan Gigantin jotain kuulokkeita. Sony uudet vastamelokuulokkeet. Ja sit siinä on tää logo vieressä, ja sit siinä lukee, että GL suosittelee. Ja sit se on joku niinku, semmonen tää on. Tää näyttää täsmälleen siltä. Logona tää on paljon makeempi kuin nää muut täällä Pikalrivillä. Mutta eSports joukkueen logona ei natsaa yhtään itelle. Aivan hirveä. Sitten Team Liquid. Liquid on pyöritellyt edes takas noita värejä useamman kerran. Aikaisemmin se oli sininen täältä ympäriltä, siinä ei ollut reunoja. Sitten tässä tuli tumman sinisempi ja tuli reunat tähän. Ja siinä on tämmönen pieni keltainen outline, mitä ne on käyttänyt keltaista väriä eri niiden pelipaidoissa aivan viimeisen päälle. Helposti tunnistettava. Liquid tällä hetkellä muutenkin taitaa olla, onko, jos ei arvokkain, niin Cloud9 jälkeen tokaks arvokkain eSports-organisaatio, eli siellä on brändää soitettu hyvin, S-tier heittämällä. Sen jälkeen Sprout. Tää on tosi lähellä,
havua, ja mä oon usein puhunutkin, että tää on kansainvälinen havun logo. Mitä mieltä mä oon sitten itse tästä näin? Tässä logossa on vähän samoja viboja kuin tuossa Herovikissa, että se on lähellä, että se on siisti. Se on vähän liian yksinkertainen myöskin. Tää nostetaan tänne maussi ensin ja muitten kavereiden kanssa. Ja mä aletaan huomattaa, että selkeä trendi, että nää missä on enemmän vähän liikaa väreä, niin sanotusti on täällä alhaalla. Ja sitten nämä, mitkä on todella yksinkertaisen, on täällä ylhäällä. Hassua kyllä, niin joukkueiden tasot menee aika lailla samassa järjestyksessä myöskin. Otetaan Vitality seuraavaksi. Tää on olevinaan mehiläinen. Mä oon tuijottanut tätä logoa niin monta vuotta. Mä en vieläkään hahmota, että miten päin tää kuuluisi olla. Että onks tää edespäin, ja sitten ne siivet on niinku ylöspäin sillä? Vai onks tää päältä, ja niinku, että siivet on niinku aukeaa taaksepäin? Mikä tää osa on, tää niinku keltainen osa tässä? Toi kuinka siinä on V-kirja ja joukkueen nimi on Vitality. Se on tosi siisti. Mä pitäisin sen, mut mitä ihmet nämä muut jutut on niinku... Tehkää sille jotain, muuttakaa vähän. Mut tekis mieli jättää se tälle riville ja... Mä teen niin, joo. Saa olla eri mieltä, mut se jää tohon noin. Sen jälkeen Outsiders vikana. Tääkin niinku todella makee R-style. Mä tykkään tästä, että se on niinku kielletty tai niinku estetty joukkue. Tosi moni on käyttänyt CS historiassa tota kieltomerkkiä niiden logossa, jos se on ollut esimerkiksi ilman organisaatioa. Kuten tässä esimerkiksi taitaa olla yhä se tilanne. Mutta mitäs me ollaan nyt sitten mieltä siitä? Kyllä me laitetaan se myöskin tänne alimpaan riviin, koska onhan toi nyt aivan. Se on logona hieno yhä. Se on logona siisti. Esimerkiksi joku videopelin logo se voisi olla. Mutta eSports-joukkueen logo toi jossain T-paidassa. Ei. Tässä on mun tierlisti. S, A, B, C ja D. Ootko samaa mieltä? Etkö? Haluatko tehdä oman version? Mä laitan linkin tähän. Tää on mun tekemä tiermaker-lista ja kuvat. Saa olla eri mieltä. Mä odotankin, että todella harva tulee olemaan mukaan täsmälleen samaa mieltä näistä valinnoista. Joten kirjoittakaa kommentteihin, mitä mieltä olette mun valinnoista ja mikä näistä joukkueista voittaa pari viikon päästä majoriin.